Энна Петерскон качу и сомен параги фильмой «Нехтих Питерис». Си эле отвинила открытие, кат вали так качу тавак са его тетулой кинолой. Тена вон премьер культуру кескуксес озута так сейче айгузил сагулапсил таркой тету фильмуа. Элокуавикон avauselokuvan me tullaan esittämään hieman vanhempi elokuva, eli vuonna 2006 valmistunut Laitakaupungin valot, joka on Aki Kaurismäen elokuva. Hän on tunnettu suomalainen elokuvaohjaaja. Ja tätä elokuvaa ei ole aikaisemmin esitetty Petroskoissa, ja sen vuoksi halusimme tuoda yhden hieman vanhemmankin elokuvan tarjolle tänne, ja tullaan tämä näyttämään. Laitakaupungin valot filmas tuntee ohjaaja Aki Kaurismäki voisi saada Oscar-palkinton Gakeldevyn kilpailun yhtymisessä. Jälkivuosien Suomen kinorubi muuttumah, sakiinnittää huomioon nykyaikaisen helajan tapahtumia ja ristikansoja. Rahvas piästä huomis vaikeuksia släbi, eli ei toisiin ristikansojen keskis, eri hetkudamis olah ylän kova sydämelliset. Koistinen. Taas naisista kulossa. Дромон лижаксе Карьялан Пиалинан качуил егойте тах фильмой школа лазе сагу комедиелой. Ей я дубокка хракка гус сагу спорту айгиет. Mukana esimerkiksi Isänmaallinen mies -elokuva. Meillä on tuore elokuva Varelmavene pakolainen. Ja on mielenkiintoista nähdä. Itse koen mielenkiintoisena myöskin nämä elokuvat nähdä, mutta myöskin se, että mitenkä suomalainen huumori avautuu paikallisille yleisölle. Lyhyemmät lipareet menee Ristolle, pidemmät Marjatalle. Ja oot tarkkana niiden kanssa. Niillä on hiidetty olympiamitalle. Альбина Григорьева, Алексей Миронов, Александр Глушко, Вести, Карел, Петровской.